Laki digitaalisten palvelujen tarjoamisesta, eli digipalvelulaki, astui voimaan huhtikuussa 2019 ja saavutettavuusvaatimusten soveltaminen käynnistui syyskuun lopussa. Lain tarkoituksena on, että mahdollisimman moni pystyy käyttämään digitaalisia palveluita. Viena Rainio, ylitarkastaja, Etelä-Suomen aluehallintavirasto. Eli jos meillä on sivusto tai joku appi, joka huomioi hyvin saavutettavuuden sekä sen teknisen puolen, että sitten nämä esimerkiksi sisältöjen ymmärrettävyyden ja se, että se on kaiken lisäksi käyttäjille niin kuin miellyttävä käyttää tai käyttäjäystävällinen palvelu, niin silloin me ei tiputeta ketään pois tästä digikelkasta. Lukuvaikeuksien kanssa elävät ja näkövammaiset ovat keskeinen lain kohderyhmä, mutta laki hyödyntää myös monia muitakin. Rauna Nerelli, viestintäasiantuntija Celia. Osa saavutettavuustarpeista on sitten väliaikaisia ja osa pysyvämpiä. Että on esimerkiksi sellaisia tilanteita myös, että esimerkiksi kova stressi vaikuttaa siihen, että miten pystyy omaksumaan tietoa ja miten pystyy etsimään sitä tietoa verkkosivuilta. Ja sitten on erilaisia niin kuin hahmottamiseen liittyviä asioita, esimerkiksi mielenterveysongelmat tai muistihäiriöt, jotka vaikuttaa siihen, että miten pystyy sitä verkkosivustoa ja siellä olevaa tietoa niin kuin hahmottamaan ja käyttämään hyödykseen. Lain 49 kriteeriä ovat melko teknisiä. Esimerkiksi nettisivujen kontrastien tulee olla kunnossa, jotta ihmiset, jotka eivät näe kunnolla, erottavat sisällön taustoista. Videossa keskeisintä on se tekstitys. Eli siellä on sitten niin kuin kerrottu se puhe, mikä siellä videolla on, että sitten sellaiset keskeiset äänet. Esimerkiksi just jos siellä on vaikka naurua. Kirsi Ylänne, saavutettavuusasiantuntija Celia. Tai sitten jos tekee esimerkiksi podcastia, niin on tietoinen siitä, että okei, että meillä on ihmisiä, jotka ei kuule. Että sitten heiltä jää tämä olennainen asia, mitä siinä podcastissa on kerrottu, niin jää saamatta. Ja mikä on se keino sitten antaa se sama tieto. Että sen podcastin voisit antaa tekstinä kokonaan, tai sitten ainakin oleellisen asian siitä kertoa. Lisäksi sitten tulee olla siellä verkkopalvelussa saavutettavuusseloste, jossa kerrotaan asiakkaille, mikä on sen palvelun saavutettavuuden tila. Eli jos siellä on joitain poikkeamia, eli kaikki näistä 49 kriteeristä ei täyty, niin siitä pitäisi sitten kertoa asiakkaille. Meillä voi olla joku ratkaisu, digitaalinen palvelu tai video, joka on teknisesti todella saavutettava ja täyttää kaikki nämä saavutettavuusvaatimukset, mutta jos sisältö on ihan täysin käsittämätöntä, niin eihän siitäkään kenellekään mitään iloa. Että kyllä ne kulkee ihan käsi kädessä, se sisällön ymmärrettävyys ja sitten tämä tekninen saavutettavuus. Laki koskee julkishallintoa, valtion viranomaisia, kuntia, julkisoikeudellisia laitoksia ja myös kirkkoa. Kannattaa itse selvittää, kuuluuko toimintasi jonkin näiden piiriin. Mutta yksi näistä on esimerkiksi se, että jos yli 50% rahoituksesta tulee joltain julkiselta toimijalta, niin silloin pidän todennäköisenä, että kuuluvat sitten tämän lain piiriin. Ja toinen on se, että jos he on saanut jonkun suoran rahoituksen johonkin digipalvelun kehittämiseen, niin se voi olla sitten toinen ratkaiseva tekijä siinä, että ainakin sen digipalvelun kohdalla sitten pitää ottaa huomioon nämä saavutettavuusvaatimukset. Suomessa lain piiriin kuuluvat myös osa yksityistä toimijoista, kuten pankki- ja postipalvelut. Laki kattaa myös someen tehdyn sisällön, joka olennaisesti liittyy toimintaan. Lain kulmasta tärkeää on se, että ihmiselle olennainen tieto tarjotaan teknisesti järkevästi omissa digikanavissa. Tosiaan, varsinaiset saavutettavuusvaatimukset ei koske niin kuin esimerkiksi Facebookia, mutta tietysti sit, jos siellä laitetaan sitä omaa sisältöä, niin sit pitäisi ottaa huomioon se, että se sisältö, jota sinne Facebookiin tai Instaan tai jonnekin muuhun somekanavaan laitetaan, niin siihen pääsee sitten kaikki käsiksi. No jos miettii vaikka, että siellä on jotain meemejä, niin niitä on aika vaikea sit lähteä avaamaan välttämättä. Sitten voisi olla semmoinen, että miettii, että onko jotain muitakin keinoja, hauskoja keinoja sitten vaikka äänen avulla kertoa sitä samaa asiaa. Että aina kun laittaa jonkun kuvan verkkoon, niin antaisi siihen kuvaan niin kuin kuvaselostuksen tai vaihtoehtoisen tekstin, niin kuin puhutaan. Eli kertoisit, mistä siinä on olennainen kysymys. Jos on jotain ihan tosi keskeistä ja oleellista sisältöä, mitä me julkaistaan somessa, niin sen pitäisi myös sitten löytyä jostain muualta meidän digitaalisista palveluista. Eli se some ei voi olla ainoa kanava.
Et sanotaanko nyt vaikka tämmöinen esimerkki, että meillä on joku toimiston aukioloaika on normaalisti 8-4. No sitten jonain päivänä me suljetaankin jo kello 12 ja sitten laitettaisiin vaikka ainoastaan päivitettäisiin, että poikkeava aukiolo niin löytyisi jostain Facebookista eikä sieltä organisaation nettisivuilta. Mutta on ehdottomasti sallittua käyttää. Ja sitten se, mikä kannattaa myös huomioida, on, että monissa somekanavissahan on jo parannettu saavutettavuutta. Eli muistaa esimerkiksi siellä, jos lataa kuvia, niin laittaa niille ne vaihtoehtoiset kuvatekstit ja ottaa selvää siitä, että mitä ja koko ajan nämä tekniikat kehittyy ja parannuksia tulee. Uusien verkkosivujen tulee olla saavutettavia jo nyt ja vanhempien sivujen syyskuussa 2020. Applikaatioiden taas 2021. Kannattaa tutustua ohjeisiin ja aikatauluihin saavutettavuusvaatimukset.fi-sivulta. Laki ei kiellä mitään, mutta pidettäisiin huoli niistä, että mietitään sitä, että jos me tarjotaan jotain sisältöjä, niin että niille olisi aina olemassa sit se semmoinen vastine myös, mihin kaikki pääsee käsiksi. Lakia ei kannata miettiä pakotteena, vaan siten, että näin varmistetaan, että mahdollisimman moni voi olla mukana digitaalisessa yhteiskunnassa.